täältä kylmästä Suomesta ennen kuin lähdemme Thaimaan lämpöön. Tämän dokumentin ohjaajana on Empi. Kyllä. Mikä tämän dokumentin aiheena on? Tein dokumentin Thaimaasta, jossa käsitellään köyhyyttä. Miksi juuri tästä aiheesta? Olen kiinnostunut erityisesti Thaimaasta. Dokumentti voisi auttaa ihmisiä ymmärtämään, että kaikilla ei ole asiat niin hyvin. Hyvä valinta. Eiköhän lähdetä katsomaan sitä. Vieressäni istuu thaimaalainen torikauppias. Talia. No. Want to buy this? Very good. Chili. You from where? From where? Buy this. Good. Very good. From where you are? Finland. Aha! Apple seed. Right? Correct. Want to buy something? Hey, this is good noodle, make home nice food. No niin, löysin tänne Thaimaan syrjäkadolta suomalaisen nuoren naisen. Miten sulla on lähtenyt kaupankäynti täällä oikein sujumaan? No ihan hyvin, mutta ei se englannin puhuminen oikein täällä auta. Että ei ne ymmärrä oikein sitä kieltä. Niin, no sellaistahan se vähän ulkomailla on, ettei oikein ymmärretä kieltä. Mutta eikä laita katsomaan sitä torielämää. Täällä on aika paljon näitä kojuja, että mihin me mentäis? Mulla on ihan sama, mutta minusta tunnettaisiin aika kivalta tuossa. Joo, se on vissiin se sama, missä me käytiin. No siellä on kaikkia erilaisia tavaroita, niin ei kai se haittaa. Ei, mennään siihen. Joo. Hey, Tabata! You want to buy this? You like this? Very beautiful. How See? much? Good price. See, it's so nice. How much? No, forget it. Good price. 20? No. It's how much? 20. No. Like, so beautiful and you so beautiful. 25. No. Alright, I can buy it. No. Come. You want some? No, I just buy it. Okay. Happy? 20. 25. Alright. Some music. No. Aha. This one? No. What you want? Can I try this? Buy this? Buy. Try, just try. Just try. Okay, just try it. Want this? So sweet. See? So sweet. Sweet. No, Bye. You don't like anything? Bye. Okay, bye. Nyt ollaan matkalla suomalaisturistin kanssa thaimaalaisen ravintolaan. Nähtiin matkalla buddhalainen nainen rukoilemassa. Buddhalaisuus on siis yleisin uskonto Thaimaassa.
Can I you. some? Eli on nyt täällä taivaalaisella hieronnalla ja mulla on vähän löysemmät vaatteet ja illalla on muutenkin vähän kylmempi. Hello. Hello? You want leg massage? Yes. Okay. Is it good? Yes. Eli täällä käy paljon turisteja täällä thaimaalaisessa hieronnassa ja tämä on aika suosittu siitä. Ja sitten täällä on niin halpaa, joku tunti 2 euroa Suomen rahoissa. Taima on suosittu turistikohde siitä, että siellä on halpoja esineitä ja tavaroita, että siellä on rikas kulttuuri. Taimassa on myös paljon hiekkarantoja, joissa on turkoosia ja merta. Valitettavaa on se, että siellä on köyhää ja nälkää näkeviä ihmisiä. Ja me ollaan nyt menossa sinne slummi-alueelle, missä on köyhiä. Ja mä aion heittää, että mä ottaisin niille köyhille. Tuolla on yksi noista köyhistä. Tässä oli meidän Thaimaan dokumentti.